Hei kaikille, mut se on Sakke Blistilä taas ja tervetuloa tänne Five Nights at Freddy's Ultimate Custom Nightin pariin. Kyllä mä teen viimein tästä jaksoa tästä pelistä. Tosiaan mä pari kuukautta sitten päätin mukamassa mun FNAF-sarjan, kun pääsin FNAF 6. Ja syy sille, miksi mä en pelannut tätä peliä ollenkaan, mulla oli tämä peli kyllä, mä en pelannut tätä jostain sitä ollenkaan, niin syy sille oli se, että tää lagaa ihan hemmetisti mun puhelimella. Mutta sitten mä tosiaan täällä settingeissä on kirjallisesti asetukset Game Quality ja Aspect Ratio. Jos mä otan noin pois päältä, niin tää peli ei näytä niin hyvältä. Jos mä otan Aspect Audio, niin näyttää siis tosiaan tältä tää peli. Mutta tosiaan mä otin ne vaan pois päältä ja nyt tää pyörii paljon paremmin tää peli, että kannatti. Tosiaan mä teen sitä muutaman videon, varmaan kuin 4 videota tähän mun kanavalle. Mä en oo vielä ihan varma, mutta tosiaan tää on FNAF-peli, jossa on kirjallisesti kaikki animatronikit, ainakin melkein kaikki animatronikit täällä. Täältä puuttuu ainakin Funtime Freddy ja Fidget Freddy ainakin, ne on ainakin ensimmäiset, mitkä tulee mulla mieleen. Eli täällä nyt ihan kaikkia animatronikkeja oo, mutta tosiaan tän idea on, että sä vaan laitat ite animatronikkeja tänne tietylle vaikeustasolle, tossa näkyy vaikeustaso, kun sä laitat niitä. Ja yrität selviytyä ja saada parasta ennätystä, ja mun ennätys on tosiaan 0. Mä oon joskus pelannut tätä ja mulla oli parempi ennätys, mutta nyt kun tää ei lakaa, niin voi varmaan hyvinkin saada hyvän ennätyksen. Joten joo, mitä me aloitettais? Täällä on myös näitä special-paikassa. Täällä on challenges, eli täällä on erilaisia haasteita. Me voitais kokeilla näitä, mutta ei vielä. Vielä mä en halua kokeilla noita. Otetaan noin pois päältä. Täällä on myös kore tossa ja sitten settingsit tuolla. Eli nyt voidaan aloittaa. Eli ihan ekana voisi ottaa Freddyn. Freddyhän siis toimii ihan normaalisti. Tai no, miten sanotaan, miten selität normaalisti? Et se vaan kävelee lähestyen sun ovea ja sit kun se on sun ovella, sun pitää laittaa ovi kiinni. Ja tossa lukee, että jos se ihmeen, silloin kun huone on lämpimämpi, tää on FNAF 6 mekaniikka, niin Freddy liikkuu nopeammin. Mä voisin laittaa Freddyn, mä laittaisin 10, mä en ole valmiina laittaa vielä 20. Mä voisin laittaa BB, eli Balloon Boyn, se on vaan lyhenne siitä, koska joo, se tulee tuohon sivuventtiin ja sun pitää laittaa se kiinni. Tää on tosiaan ihan sama juttu, mä voisin laittaa sen vaan 5. Mä nyt yritän saada jotain aikaiseksi täällä. Kyllä mä nyt pahemminkin voisin laittaa, että mä haluan tehdä alkujutun. Laitan tää vaikka 5. Otan 7. Ei mulla niinku mitään ideaa periaatteessa tähän on. Phone kai, se nyt on aika helppo laittaa 15 se. Nää on ainakin ihan sama, nää tulee vaan siihen sun vierelle ja sit sun pitää laittaa maskiäkkiä. Ennen kuin ne tulee sun ihan naamaan ja sit ne säikäyttää. Voidaan saada nää 15 nää molemmat teillä. Joo, ja sitten Springtrapin naama näkyy siellä ylhäällä olevassa ventissä, jos mä oikein muistan, eli laitetaan se joo tohon. Noniin, ehkä tässä olisi nyt hyvä alkurosteri. Mä laitoin tänne helpin, se on tommonen, missä sun pitää panna sen nenää vaan, ja ainakaan 4 ei voi tappaa sua. Oikeastaan, no joo, laitetaan nää, eli go, mennään. Ja täällä näkyy kontrollit. Onneksi ne ei ole niin monimutkaisia kuin pelaisi koneella. Mä pelaan tosiaan tätä puhelimella, koska puhelimella tää on muutenkin paljon yksinkertaisemmin kuin koneella. Eli pitäisikö mun muistaa jotain? Tuolla tulee Springtrap, mutta mun ei tarvii edes siellä jo saman tien. Pois sieltä. Ei, pois. Lähtikö se nyt? Okei, nyt se lähti pois sieltä. Tossa on taskulamppu. Reset Ventilation, sitä pitää painaa näin vähän väliä. Ja tosiaan tää toimii. Täällä oli mulla Freddy, mä unohdin sen kokonaan. Mute call. Mä osaan ottaa vähän hiljemmalle, mulla kuuluu aika kova ääni. Teille ei kuulu niin kova. Mikä se oli? Taas siellä on toi JJ. Se on tosiaan skip. Toi oli mainos, sieltä näköjään tulee Freddy. Tosiaan tää on ihan täys kaospeli, se on tän peli idea. Aha, Balloon Boy pääsi tänne. Mikä tää on? Moi, sieltä tulee Chika. Tai toi Chika. Se on edelleen ihan saakelin creepy ilman nokkaa mun mielestä. Ui! Joo, siinä oli toi Golden Freddy. Se makaa tuossa eessä ja sun pitää laittaa maski. Tai sitten voit katsoa varmaan kameraakin siinä samalla. Oi, taas saat siinä. Pois täältä. Mulla on kuullut akku ihan sikana. Mute call. Freddy on tulossa sieltä. Mitä? Tää on tosiaan tämmönen toi. Mitä hittoa täällä tapahtuu? Okei. Okay. Niin toi. Mikä toi nimi oli? Se on Rockstar Foxi. Se on tosiaan sellainen, että ei täällä pysty puhumaan. Mute call. Että se antaa sulle pari tämmöstä asiaa. Oi, siinä on Freddy. Ja sitten kun tulee toi töng, niin silloin se lähtee tosta. Niin tosiaan se ihmeen sun Rockstar Fox, joka tulee ihan mun huoneen eteen välillä, niin tosiaan Springtrappi pois sieltä. Mikä toi on? Okei, okay. Se oli semmonen.
Niin on tällä aika kuuma tällä hetkellä. 103 astetta. Pitäisi ottaa tuuletin varmaan, koska Freddy liikkuu nopeammin. Mä unohdin sen vasta nyt. Noniin. Tai siis mä unohdin sen. Noniin, laitetaan toi tuuletin. Sitten, onks Freddy tulossa? Freddy on tulossa sieltä. Laitan reset ventilation. Helpi tosta pois. Siis kuinka tää akku pitäisi riittää? Täällä tapahtuu paljon asioita. Mä laitan vahingossa väärän oven välillä. Oi, Freddy. Sitten sinä. Lähde pois. Noin. Toi palunpoja JJ on ihan koko ajan tossa. Ui. Hui. Niin täällä mun huoneella. Niin nyt mä sanon sen loppuun. Se Rockstar Fox on semmonen, että sä voit antaa sulle pari palkintoa, jos painat. Siis sä voit pyytää siltä jotain siinä yhden akun lisää sun muuta. Mut se myös voi kai tappaa sut huonolla tuurilla. Noniin. Tuliskohan se sprintrappi? Se on ollut pitkään poissa ja sen pitäisi tulla tänne. Ei siis sillä, että mä haluaisin sitä. Niin tämän pelin idean vaan saada parempi highscore ja selviytyä täällä. Mute call, siinä on lepakko. Lepakko. Siis papukaija. Laita mulle 60. Aha, mulla oli jo valmiiksi 60 ihmeä. 60 astetta lämpöisyyttä täällä. Selvä, selvä. Kello on 4 aamu. Tossa näkyy myös tarkka aika tossa. Nyt tulee 2. Joo, toi on liikaa mulle. Okei. Okay. Mitä tapahtuu? Miksi tämä meni tämmöiseksi pimeäksi tämän huone? Pois. Onko se Freddy siinä? Freddy tulee ihan kohta tohon. Siitä pois. Tää on tosi stressaava peli. Miksi mä pelaan tätä? Siinä on springtrappi. Loppuks mulla on akku? Okei. Okay. Freddy. Mä en tiedä, että mulla loppuu akku. Freddy. Kuka mut tappaa? Kuka mut tappaa? Apua. Tää on pelottavaa. Mulla loppuu akku. No hehehehehehe, olipa hauska, että sä tapoit mut. Siis mistä mä olin se mun akku hyppäs? Voi oliko se Power A se semmonen, että se tuhlaa akkua enemmän? Vai mä en ihan ymmärrä, mitä voi noin vielä tekee. Musta ne vois lukea jossain täällä, mutta mä en vielä tiedä, mitä ne tekee. No, yritäks mä uudestaan? Kai mä periaatteessa voisin yrittää. Mitä? Mitä? Ui toi kuiskas mun korvalla naisen äänellä, että hei, mulla on jotain asiaa sulle. Se on todella tärkeää. Kuuntele minua täällä alhaalla. Ja sit tuli tommonen jumpscare tohon eteen. Joo, joo, en minä tiedä, että se on tommonen skämmääjä täysi. Okei, okei. Siitä. Noin se lähti. Siellä springtrappi. Niin tuhlaa taas akkua aika paljon. Nyt taas vähän. Noin. Ah, Freddy on siinä. Tän on kiva, että toi ääni kuuluu tossa. Tän. Mitä perhanaa tossa tapahtui? Ui, nyt on vähän liikaa asioita. Mute call. Okei, nyt oli vähän liikaa asioita mun silmille. Hyvä, se referi lähti pois tosta. Okei. Mii. Nyt on taas asioita vähän liikaa. Mute call. Tosta. Nyt on niin lämmet, Freddy liikkuu tosi nopeasti. Freddy on siinä. Hyvä, mä sain sen pois. Nyt on vähän liikaa asioita taas mun maku. Tuuletin päälle. Noin. No niin, mä oon pikkuhiljaa lähellä yön loppumista. Enää muutama sekunti. No niin, siitä toi pois. Mä en halua kustata nytte. Freddy on tuolla, ei hätää. Toi otetaan auki, ettei lopu akku yhtäkkiä. Ei tuu yllätysakku menemistä. Toi lähtee pois ja se on siinä. Wuuu, viimein! Tossa meni aikaa, mutta kuitenkin, tai toi oli toinen yritys. Mikä musiikki täällä on? Toi on tosi juhliva musiikki, kun sä 1240. Onks toi hyvä score mun mielestä? Mun mielestä se on ihan semmonen niinku medium high score. Tai no siis semmonen aloittelijan high score. Mitä? Intermission? Onks... Mitä perhana? Mikä tää on? Oh, tää on tämä joskus nähnyt tää. Voi. Tää on joku Scott Captainin trolli. Jos aina kun sä saat 1000 pistettä täyteen, sä saat tämmöteen kutskeneen, näin sä muuttuu aina pieni asia näissä kutskeneissa. No on jotain kiinaksi tai japaniksi nää kutskenet ja... Ja voi jumala, toi Freddy on oikeasti tämmönen elävä karhu. Voi perhana, mikä tää on? Okei. Tää on vähän liikaa mulle, okei. Okay. Tää on oikeastaan hienon näköinen tausta tässä.
mitä? Temple of Fox. Eli onko teillä jollain niinku Samurai Fredillä tai Riita Foxin kanssa? Mä haluun nähdä aidoa Foxi. Mitä hitto? Mikä tää on? Ei vitsi, tää on hyvä. Miks God Carlton, kun on tehnyt FNAF-pelit, teki tällä tee? Mikä toi? Brilliant, I come down now. Toi manguliini. Mulle se on manguliini. Se on jätti ihan oudolta, kun se on elävä. Tai tommonen niinku... Ei animatronikki. Oliko siinä? Oliko? Yes. Se oli ehkä siinä. Mitä toi tarkoittaa? Mä vikkaan toinen to be continued tossa, että jatkuu ensi kerralla tai jotain. Ai että, itse toi oli hyvä toi kutske. No ainakin me saatiin uusi ennätys, eli 1240, oliko se sen verran, mä en enää edes muista. Oli se hyvä, vitsi mulla on hyvä muisti, wuu! Tosiaan joo, päätän tähän tää osa. Ensi kerralla otetaan varmasti isompi highscore ja otetaan lisää animatronikkeja, koska täällähän riittää animatronikkeja. Täällä on Phantom animatronikkeja. Ja mä näytän suurimman osan näistä animatronikista, en mä varmaan kaikkea tuu näyttää, mutta ainakin jotain uusia ensi osassa, et en mä varmaan näitä samoja enää ota ensi osassa. Joo, me nähdään ensi videon parissa. Muistakaa laittaa tykkäystä, tilatkaa kanavaa ihmeessä ja laittakaa kello päälle. Ne on kaikki ilmasta. Ja kun olette sen kellon päälle tilausnapin vierestä tilauksen jälkeen, niin te saatte aina ilmoituksen, kun tulee uusi video ja näette nyt menee suomen kieli taas. Joka tapauksessa, joo, me nähdään ensi videon parissa. Ja siihen asti se on. Moikka!